ที่ผมจะได้ยังจะพูดก็ผมนี่นี่แต่แกต้องการเป็นจะไม่ได้แห้งเกล้าอ๋อเดี๋ยวละแห้งเกียร์กับมอนตะกูrautavaaraa, kun tässä piti säästellä. Vai huomenna, kun se on siellä vesiä olla. Mutta päästäänkö me sinne? Keritäänköhän sinne huomiseksi. Kyllä jonkun pitäisi päästää. Ei oo. Ei tätä nyt ihan tonne. Aina se jollekin jää. Tuolta tulee. Hei. Että sä kannat niitä. Tulee haiteria lisää. Haiterit jäädä meinaa. Mitä sen väliä? Tarjoapas meillekin ryypyt sitten.